Ai, ihanaa, kun sä tulit tänne. Täällä mä tulin oppimaan, että miten mä voisin auttaa. Täällä on semmonen kuin opintienäyttely. Tää oppii vaikka mitä ja näkee, että mitä kaikkea me ollaan jo opittu. Ainakin mä oon oppinut tosi paljon. Mä oon oppinut sen, että on paljon lapsia, jotka ei osaa lukea. Oi, ei osaa lukea lapset siellä monissa maissa, kun ei niillä ole koulua. Oh. Meidän täytyisi nyt jotain tehdä. Nyt täytyisi tehdä tälle asialle jotain. Arvatko?